Hyvää iltaa. Mä menen Linna ja Suisto klubi esittääkseni. Siinä ei ole varmaan mistään Niilin suistosta kysymys. Me ollaan pubissa se enemmänkin ihmisten suistumisesta väärille teille. Me ollaan kokemusta. Sinne pääsee helpoin. Ei tarvitse kuin vähän lipsahtaa, niin johan suistuu. Niin, kun päästiin aiheeseen, että niin ihmismiehet suistuu välillä tuonne Tenonkin puolelle, niin... joo. Tuolla Tervon kylillä, Savossa, siellä on sellainen kivi, iso kivi se hautuumaalla. Ja se ei varsinaisesti ole niin kenenkään oma. Vaan se on enemmältäkin sellainen, että sitten kun sinne tuodaan sitä vähän niin kuin kylmää ja hiljaista väkeä, jotka ilmaisee tahtonsa, että meidät tuupataan niin kuin tuosta pienestä masuunista läpi, eli sinne menee kaveri sinne lautaboksissa ja tulee vaan tuhkaa. Krematorio muistaakseni, kyllä joo. Ja sen jälkeen tietysti kun on vaan tuhkaa, niin jos jotain on tallella siitä minästä, joka tuolla otsaluun takana asui, niin se jatkaa eteenpäin ylös tai alas tai ihan wherever. Meillä ei ole mitään varmaa tietoa eikä todisteta kellään siitä, mitä siellä tapahtuu sen jälkeen. Mutta tuo kivi, siinä on tosiaan sellaisia niin kuin messinkilaattoja, joissa on nimiä niiltä tyypeiltä, jotka on käyneet läpi sen krematorion. Ja yksi nimi siellä kivessä on tietysti Harri Hietala. Tämä on isäni ääni. Thank you.
laulan minäkin isäni ääniin. Laula poikani sinäkin isäni ääniin.